Okei, kiitos. Mä en ole tosiaan nyt valmistanut oikeastaan paljon mitään tässä. Yksi syy on se, että palaverin nimikin on pikkusen elänyt. Siis, en ollut ihan varma, että onko tämä tarkoittaa sitä huippuosaamisen käsitteen määrittelyä vai sen määrittelyä, mitä pitäisi tehdä, jotta ihmiset kohoisi lähemmäksi tämmöistä määrittelemätöntä huippuosaamista tai vai mitä. Mutta siis joka tapauksessa varmaan nyt sitten näköjään päätellen näistä tämmöisistä noista kalvoista ja tästä paperista, mikä meillä on jaettu, niin se on lähinnä tämmöinen käytännön toimenpiteiden sarja, mikä on tietysti ihan oikein. Sittenkin mä luulen, että voisi miettiä sitä käsitettä, että mitä se on se instrumentaalinen huippuosaaminen. Se tavallaan siis mun vastaus sisältyy oikeastaan siihen sanaan instrumentaalinen, joka siis tietysti tarkoittaa, okei, meillä sen soittimen käsittely, mutta se tarkoittaa myöskin semmoista... Se tarkoittaa tietysti välineellisyyttä. Sitä, että joku asia on väline, eli instrumentti jonkun toisen asian tekemiseksi. Ja nimenomaan siis sitä mä halusin tuossa korostaa, että siis se osaaminen olisi jonkun tietyn asian osaamista, siis jonkun tietyn kohteen tavoittamista taitavasti. Eli siis, niin kuin joku sanoi joskus, Neuhausen kirjassa on sitä tuosta runoilijan blokkia, että jotta voi tehdä taideteoksia, niin täytyy osata tehdä se tekniikan määritelmä. Et myöskin instrumentaalisen huippuosaamisen määritelmä on tavallaan siis sen tapainen, että osaa tehdä sen, mitä haluaa. Mutta sitten just se, että jotta se instrumentaalisuus ymmärrettäisiin oikein, niin pitäisi pitää tietysti koko ajan myöskin huolta siitä, että halutaan oikeita, toisin sanoen produktiivisia, toisin sanoen kiinnostavia, luovia, yhteiskuntaan ihmisiin vaikuttavia asioita. Ja silloin, jos me lähdetään tosta, niin silloin on myöskin helpompi vain määritellä sen, mikä on se oikeanlainen instrumentaalinen huippuosaaminen. Se on tietysti myöskin helpompi, joka on helpompi määritellä, mitä se ei ole. Mutta jos me pyrittäisiin semmoiseen niin positiiviseen määritelmään, niin varmaan se kohdetelys siinä ottaa myös mukaan. Kun mä katsoin tätä paperia, niin mun kiinnitti huomiota kilpailujen korostaminen muutamassakin yhteydessä. Mä en ole varma, onko tämä esimerkiksi nyt sitten kaikkein produktiivisin tie. Siis sen niin kuin tällainen laajemmasti ymmärretyn instrumentaalisen huippuosaamisen esittelyn. Siis tietysti totta kai instrumentaalisessa ihmisessä, jos edistää karriäriä, edistää siis niin kuin, sosiaalista kompetenssia sillä lailla, että osaa niin kuin lähestyä tuomareita oikealla tavalla ja kaikkea tällaista, mutta siis musta tuntuu, että tämä ei kuitenkaan ole välttämättä kaikkein toivottavinta, vaan siis voisi miettiä sitä just, että jos Siviksellä on toistaiseksi kuitenkin semmoinen tilanne, että toisaalta kuin monissa muissa laitoksissa, mä nyt ajattelen jotain Italian laitoksia, Imolaa ja Comoa ja tällaisia, jotka on semmoisia niin kilpailutehtaita, niin jos Siviksellä olisi mahdollisuuksia ikään kuin asettaa nämä tavoitteet pikkusen toisenlaisiksi ja korostaa kilpailujen sijasta erilaisia muita muusikon taitoja, siis ilman muuta oman soittimen täydellistä hallintaa, siitä nyt ei päästä mihinkään. Jos sitä ei tämmöinen musiikkikorkeakoulu korosta, niin se voidaan nostaa kädet pystyy saman tien. Koska se kansainvälinen kilpailu on sellaista, että siinä ei ole mitään mahdollisuuksia, jos siihen ei keskitytä niin paljon kuin se on enää mahdollista siinä vaiheessa, kun ihmiset tulee korkeakoulutasolle. Yleensä siis, jos katselee kansainvälisesti, niin semmoinen todellinen virtuositaso saavutetaan niin kuin tyyppiä 12, 13, 14-vuotiaana. Ja sitä porukkaa vastaan puhun tietysti aasialaisista. On tosi vaikea taistella. Mutta sen lisäksi sitten voisi olla kiinnostavampia tämmöiset muut suunnanmäärittelyt, joista varmaan tässä kohta puhutaan lisää. Kiitos. Joo. Tuo hyvin tyhjentävä vastaus Matilta tähän huippuinstrumentalismin määrittelyyn. Mä ajattelisin ehkä sille hyvin yksinkertaisesti ja pragmaattisesti, että ehkä me tässä varmaan tarkoitetaan niin kuin tavallaan, että tämä talo kasvattaisi sellaisia henkilöitä, joiden soitto kiinnostaa yleisöä niin paljon, että he soittavat vuodesta toiseen julkisesti erilaisilla foorumeilla, kansallisilla ja kansainvälisillä. Ja ehkä se kansainvälinen kiinnostavuus on sitten se jonkinlainen sitten tällainen niin kuin vähän junttimainenkin mittari sitten sille. Mutta että mun sellainen näkemys tästä tietysti on juuri tämä, että vaikka tuo otsikko on se mikä on, niin tässä varmaan on hyvä keskustella niistä keinoista, että millä me sitten päästään niin kuin kehittämään tätä instrumentalistista huippuosaamista täällä ja muutamia sellaisia tekijöitä, joista
varmaan keskustellaan pian, niin minusta hirveän tärkeää on niin kuin ihan jos ajatellaan ruohonjuuritasoa täällä talossa, niin harjoittelukulttuuri, kaikki mikä liittyy oppimisympäristöön, siis on olemassa erilaisia oppimisympäristöjä, toisissa on sellaisia tekijöitä, mitkä tuottaa suotuisia tuloksia, ihmiset harjoittelee paljon, niin niistä tulee mielenkiintoisia taiteilijoita, hyviä soittajia, ja sitten joissain toisissa oppimisympäristöissä näin ei tapahdu, että meidän pitäisi niin kuin tavallaan yrittää tislata näitä sellaista dataa ja ymmärrystä siitä, että mikä aiheuttaisi tällaisen positiivisen toimivan oppimisympäristön. Siihen liittyy kaikki yhteisö, harjoittelukulttuuri, niin kuin mä sanoin, kaikki se, että minkälainen asenne ja suhtautuminen on siihen, että millä tavalla kerätään niin kuin tavallaan sitä, tai suhtaudutaan siihen tietoon ja ymmärrykseen, mikä niin kuin tässä soittamisen niin kuin ympärillä, pelkästään tämän niin kuin fyysisen työn ympärillä on, tarkoitan analyysiä, musiikkihistoriaa, improvisaatiota, kaikkea tällaista. Sitten tietysti konkreettisia toimenpiteitä, että aina, että mitä inspiroivemmat opettajat talossa on, niin sitä myös niin kuin helpommin syntyy tällainen suotuisa oppimisympäristö. Mä tietysti omasta taustastani korostan sitä nuorten asiaa, ja silloin voidaan pohtia, mitä nuorisokoulutuksen oppimisympäristölle voidaan tehdä. Se, mitä tapahtuu täällä meillä perusopetuksen puolella siellä, mutta sitten myös tämä, mitä täällä luki tässä paperissakin, niin se, että mikä se sitten on, että siinä vaiheessa, kun ihmiset valmistuu, että mikä, onko meillä mahdollisuus jonkinlaista lähtölaukausta antaa esimerkiksi näillä resitaalistipendeillä, joka on jo useita vuosia sitten käsittääkseni esitetty täällä sellainen idea. Eli näin. Opintopolut tietysti, että mä tiedän ne ongelmat, mitä mahdollisesti tasa-arvoisuuteen tai niin kuin sellaisen samanarvoisuuteen liittyy, jos me ruvetaan tekemään erilaisia opintopolkuja erilaisille ihmisille. Musta se on niin kuin ehkä nimenomaan sitä parasta sellaista tasa-arvoisuutta, että ihmiset niin kuin seuraavat omaa johtotähteä, heidän opiskelunsa ja tuntimäärät, eri asioihin jyvitetyt tuntimäärät voitaisiin niin kuin, jotenkin pistää sen mukaisesti, että mikä heidän oma niin kuin painopisteensä ja johtotähtensä. Jos jollakulla on esimerkiksi tähtäimenä nimenomaan solistinen harjoittelu ja tämä niin kuin instrumentalismin vieminen mahdollisimman pitkälle, niin silloin meillä pitäisi olla ehdottomasti mahdollisuus sitten niitä opintopolkuja räätälöidä näin ja niitä, että kuinka paljon tunteja käytetään mihinkäkin juttuun. Toivottavasti alkaa syksy kanssa. Tuo sana kilpailu tietysti on yksi sellainen, mikä aina pompahtaa esille tämmöisessä keskustelussa ja yleensä, kun opiskellaan elämässä yleensäkin, ja ilman sitä ei tietenkään elämää ole ja niin kuin tässä yhteiskunnassa, ja siinä on hyvät ja huonot puolet, niin kuin ollaan jo todettu. Ja varmaankin niin kuin se huonoin puoli, mikä kilpailussa on yleisesti todettu, on sellainen niin kuin tietynlainen yhdenmukaistaminen, että valitetaan, että ihan oikeasti, että soittajat alkaa kuulostaa liikaa samanlaisilta. Ja toisaalta sitten siinä on se, että tietenkin täytyy oppia se tekninen ja myöskin musiikillinen sillä tavalla, että ei mistään saada kiinni, kun sen kilpailuun menee, että soittaa niin, että tuomaristo ei, niin kuin sanot, oli liian persoonallista tai muuta, mutta joka tapauksessa mä aina itse haen sitä omaa lisää inspistä mun omista mentoreista, niin mitä mulla on ollut matkan varrella ja mitä kuulen kollegoja ja kuuntelen opetusta ja konsertteja, mitä tahansa yritän oppia ja voidaan mennä vielä kauemmas, ja mulla tuli niin kuin mieleen, jos me ajatellaan, että kuka joku on tuottanut sellaisia esimerkiksi viulisti, jotka tänä päivänä vielä on meille semmoisia, että kaikki kuuntelee niitä ihan ympäri maailman. Jos mennään tällaiseen nimeen kuin Leopold Auer, joka todellakin on yksi semmoinen, joka sai aika paljon aikaa täällä ja ei ollut vielä nettiä eikä muita apukeinoja, mutta niin yksi semmoinen ajatus, mikä häneltä mulle on yhdeksi semmoisesta johtotäreksi itselleni jääni, on se, että kun häneltä kysyt, että miten te pystytte tuottamaan tuommoisen määrän tämmöisiä soittajia ja muusikoita, niin hän sanoi, että hän aina ajattelee ensimmäisenä, kun oppilas tulee hänelle, joku uusi oppilas, että mikä on hänen tai mitkä on hänen vahvuutensa. Mikä on joku semmoinen, että hei, että niin kuin hän sanoi, että kun Misha Elman tuli hän eka tunnille, hän heti tajusi, että siinä on tyyppi, jolla on kyky laulaa sillä instrumentilla.
vaikka hän tuli nuorena ja ei osannut paljon muuta kuin jotain melodia, niin hän niin kuin ajatteli, että sitä pitää niin kuin hänen ruokkia, että se nousi semmoiseen huippuun, että Misha Elmanin niin ääni tunnistettaisiin vielä tänäkin päivänä muutamasta nuotista, kun pannaan radio auki, ja sitä vielä halutaan kuunnella vuosikymmenten jälkeen. Hän olisi voinut ajatella, että no niin, pistetäänpäs nyt Haifetz ja Jascha ja nämä kaikki tähän jonoon ja yrittäkää soittaa yhtä nopeasti ja yhtä hyvin kuin hän. Ja siinä on saattanut jopa Elmankin niin kuin kyykkistyä, että en mä osaa mitään, jos niin kuin verrataan. No ehkä tämä on kaukainen esimerkki ja voidaan sanoa, että se on historia, mutta jotain siinä on sellaista, että samalla kun me mietitään, että meidän täytyy niitä opiskelijoiden heikkouksia, niiden kanssa tehdään töitä, että me saataisiin niin kuin heikkoudet. Tietysti täytyy tehdä töitä, mutta ehkä vielä enemmän me opettajat voitaisiin, mä ainakin olen itse yrittänyt siihen suuntaan, että mä yrittäisin nimenomaan kannustaa ja panostaa niihin vahvuuksiin, että hän niillä kuitenkin pääsee vielä ehkä semmoinen tasolla, missä on jotain annettavaa, mitä ei ole jollain muulla. Ja silloin niin kuin just tämä oman opettajan kanssa vietetty aika on tietysti hirveän tärkeä nuorelle, koska se on se alue, jossa he saa sen perusturvallisuuden tunteet, että he pääsee tai toivon mukaan saavat sen perusturvallisuuden tunteen ja sitä ruokitaan, sitä heidän muusikkouttaan. Ja silloin kaikki nämä kysymykset siitä, että jos joku tai kun monikin oppilas joko kilpailun tai minkä muun tähden tarvisi enemmän aikaa, että miten sitä voisi saada, ettei se olisi kaikki sitten meidän selkänahasta pois. Että sattumoisin yksi mun oppilas menee ensi viikolla kilpailuun, niin tietysti me ollaan tavattu täällä ja kun hän kysyy, että mitä mä voin maksaa kaikista näistä. Mä sanoin, että sä oot mun oppilas, eihän mä sulta voi rahaa ottaa. Että niin kuin tavallaan, kyllä kai se semmoinen ajattelu meillä opettajilla on kuitenkin, että me teemme parhaamme. Mutta sitten toisaalta, niin kyllä mä haluaisin välittää tämän, ja varmaan johto haluaa välittää päättäjille, että jossain se raja on, minkä verran opettajien pitäisi näille huipuille sitten ylimääräistä aikaa antaa, vaan siitä halusta auttaa omaa oppilasta. Että tämmöisiä ajatuksia, niin kuin mulla on ihana, että voidaan miettiä tämmöisiä keinoja myöskin finanssipuolessa niin kuin saada mahdollisuuksia. Ja näitä keinoja varmasti on kaikilla niin paljon, että mä en yhtään pitkitä tätä puheenvuoroa, mutta tämmöinen pieni filosofinen, miten mä lähestyn huippuoppilaita. Kiitos. Kiitos. Okei. Aikaa on vähän ja asioita on paljon, tai tässä on aiheita, että mä nyt fokusoin muutamaan, jotka on mulle läheisimpiä. Ensiksi tuo huippuosaamisen käsite, jos minulta olisi kysytty 30 vuotta sitten tätä, niin minulla olisi ollut helpompi vastata, että se on sitä, että osaa mahdollisimman nuorena soittaa Listin homolisonaatin. Se olisi ollut aika helppo määritellä, mutta olen toki nyt tässä vuosien aikana huomannut, että on kaikenlaisia muitakin aspekteja, jotka nykymaailmassa on ehdottoman tärkeitä koulutuksessa ottaa huomioon. Tässä on sivuttukin niitä jo, että se on tämä tyyliin yhteissoitto, kamarimusiikki, inspiroiva teoriaopinnot, miksei myös sitten sen tyyppinen vapaa soitto, missä Jukka Nykänen on opettanut meitä kaikkia. Että tällainen monipuolisuus on nykyään tärkeää, koska valitettavasti niin kysyntä semmoisille ihan perinteisille resitaaleille ja konserttoesiintymiselle, niin se on rajallista meidän yhteiskunnassa. Että kyllä meidän pitää jotenkin vastata siihen asetelmaan, että nuorten soittajien pitää olla tarpeeksi monipuolisesti koulutettuja, että heillä olisi tämmöisiä survival skills niin kuin sitten nykyyhteiskunnassa. Mutta niin kuin täällä on monen kertaan todettu, niin ehdottomasti juuri nuorisokoulutuksen ja nykyoloissa esimerkiksi pianoakatemian tehtävä on tarpeeksi ajoissa luoda nämä tekniset valmiudet, jotka sitten tavallaan yliopistotasolla pitäisi olla sitten jo aika pitkällä valmiina, kun pyritään yliopistoon. Mitä tulee opiskelijan rekrytointiin, niin kuin Mattikin totesi, niin Aasia on tärkeä alue ja jossakin vaiheessa me joudutaan ottaa kantaa siihen, että halutaanko me rekrytoida vielä aktiivisemmin, esimerkiksi lähettämällä sinne jonkunlainen pieni valintaraati tai nauhakarsinoilla tai jollakin videokarsinoilla, mutta se ei ole ehkä nyt tämän päivän ensisijainen keskusteluaihe. Mitä tulee näihin tuntimääriin, niin mä luulen, että lähes jokaisella opettajalla on luokassaan, kun niitä oppilaita on esimerkiksi 8 tai 10 kappaletta, niin siellä on semmoisia, jotka juuri sillä hetkellä tarvitsee enemmän opetusta esimerkiksi kilpailun takia, mutta sitten on semmoisia, jotka syystä tai toisesta juuri sillä hetkellä ei tarvitse ehkä niin paljon sitä viikoittaista opetusta, niin musta nämä aika hyvin käytännössä ikään kuin sitten matchaa, että ei tarvitse
välttämättä niin kuin sitä tehdä ihan toimiston kautta tätä tuntimäärien jakoa. Vastustan byrokratiaa kaikissa muodoissa. Ja sitten vielä täällä on kiinnostava orkesteri pointti, että miten saataisiin enemmän tilaisuuksia soittaa orkesterisolistina, niin mähän olen puhunut jo vuosikausia siitä, että Sibelius Akatemian omien orkestereiden pitäisi luoda säännöllinen jatkuva semmoinen systeemi, missä vuosittain pari soittaja saa soittaa konsertteja. Mutta tämä tuntuu olevan aika vaikea kysymys, koska se ei riipu yksin vaan meistä, vaan se riippuu tietysti orkesterin omista aikatauluista, mutta painokkaasti toivon tätä edelleen. No ehkä tässä olisi nyt tärkeimmät pointit minulta. Kiitos. Tässä on tullut hirveän paljon niitä samoja asioita. Matti on aloittanut tuosta instrumentaalisesta, että on välineellinen, että siis on tullut välineen haltuunotto ja sitten sen kautta niin kuin sen sanomista, mitä haluaa sanoa. Että tavallaan niin kuin sehän on aina niin, että mitä pitäisi olla järjestetty, mitä määrää, miten. Ja sitten on tietysti joskus opiskelijoita sellaisia, jotka tietää enemmän tämä miten kuin mitä, ja sitten toisinpäin. Useimmitenhän se Suomessa on tietysti niin, että se miten on niin kuin se heikompi, jota täytyy vielä sitten just nuoresta pitäen kouluttaa. Mä olisin lähtisin vähän tuosta, mihin Mossikin viittasi, tämä nuorisokoulutus, mitä Niklas vetää siis ansiokkaasti nuorten pianoakatemiassa, itsekin on ollut mukana, ja Antti, joka on täällä. Että siis niin kuin semmoinen opetustapa, mikä siellä on, niin musta se voisi olla, mitä tässä ei mainittu, yksi semmoinen keino myös niin kuin ryhmäyttää tätä joukkoa, jotka meille tulee, koska mä en ole itse asiassa ihan niin varma siitä, että ne, jotka on ne parhaat, niin ne tarvitsisi niin kuin eniten opetusta. Että pikemmin se on koska päinvastoin, että ne, jotka ei ole niin parhaita, niin ne tarvitsisi niin kuin varsinkin siinä alkuvaiheessa sitä boostia, koska kuitenkin meillä on ihan fakta se, että meillä on aika suuret tasoerot lähtötasossa siis. Sanotaan 18-19-vuotiaista, kun tulee tänne. Et siellä on hyvinkin jo pitkällä olevia lahjakkaita ja hyvin tuollaiset tehneet. Ja sitten on aina joitakin sellaisia, jotka tulee taloon, jotka on mielenkiintoisia, mutta joilla puuttuu tämä instrumentaalinen taito ja siis se, niin kuin se miten. Vaikka kun ne pääsee taloon, niin ilman muuta täytyy olla se mitään niin kuin tavallaan hanskassa, koska hän ei muuten pääsisi tänne, jos ei siinä olisi jotain tahaa tähän kiinnostua. Mä aina palaan tähän 90-lukuun, joka vaikuttaa pian meidän näkökulmasta kultaiselta, kun täällä oli aika huikea joukko ja sieltähän on noussut lähes tulkoon kaikki meidän kansainväliset nykypiaiset, jotka soittaa nimiä, mitään nimiä mainitsematta, mutta että mä luulen, että se perustuu ne, jotka täälläkin teit on, että se perustuu niin aika paljon siihen, että oli semmoinen, mä en sanoisi niinkään kilpailu, vaan semmoinen kilvoittelu, siis semmoinen, että keskenään siinä porukassa soitetaan toisilleen ja kuunnellaan, koska siinähän tapahtuu myös tätä, no kiinnostunut pikkuisen, vaikkenut mikä behavioristi, ehkä tämmöinen tyyppi, mutta se on semmoinen peilioppimissysteemeistä, jotka on jotain hyvää tutkittu aika paljon. Että niin kuin kun katsoo ja kuulee, niin oppii tavallaan, niin kuin ne opiskelijat oppivat toisiltaan yhtä paljon kuin opettajat. Tähän me on huomattu nimenomaan nuorten pianoakatemiassa, mitä siellä tapahtuu, kun ne on viikon kasassa. Kun ne niinku seuraa toisiaan ja siinä on just musta semmoinen niinku se kilvoittelun henki, että ehkä tätä ideaa voisi niinku jollain tavalla vähän laajentaa myös tähän niinku isompien opetukseen. Tai sanotaan varsinkin, kun kokoonnutaan tänne ja kuitenkin ihmiset ei välttämättä kaikki tunne toisiaan kovin hyvin. Nyt tietysti tilanne ehkä vähän muuttuu, kun tulee niinku pianoakatemiasta, missä on ollut jo muodostunut jo yhteisö ja ne tunteekin toisiaan. Mutta se on jotenkin hirveän tärkeää, että se olisi semmoinen joukko, joiden niin kuin kyvyt ja taidot ja lahjakkuudet niin kuin luokkii toisiaan. Kyllä mä muistan, että silloin nuorena me tehtiin tätä jo minunkin aikana, niin että siellä oli sellaisia, jotka selvästi oli jo silloin profiloitumassa esimerkiksi lead-pianisteiksi tai korrepetiittoja tai tämmöisiä niin kuin eri suuntia, mutta se ei yhtään niin kuin estänyt, etteikö se olisi ollut hyvin hedelmällinen se yhteisö. Että ehkä tämä niin kuin tästä, niin kuin ihan opintoympäristö, toisinkin sanoisin asenneesti ympäristö, niin kuin noin kaksi asiaa. Musta niinku, jota voisi ehkä miettiä vähän. Et mä en ole kovin huolissaan tuosta tasavertaisesta kohtelusta, just niin kuin sanoin, Mossikin totesi tuossa, että mehän annetaan niitä tunteja. Joku sanoi, että mulla on ensi kolmen viikon päästä joku iso kamarimusiikki juttu, että mun täytyy nyt harjoitella tää Brownsin viitettä, että mä en nyt ehdi soloa. Niin sitten se menee niin aika luonnostaan usein, tai jos joku tähtää kilpailu, niin sitten hän saa enemmän tunteja yleensä kilpailun jälkeen vähän sitten on. Lonkan veto hetki sillä opiskelijalla myös, että se menee aika luontevasti. Tokihan se täytyy katsoa jotenkin niin, että se pysyy niin kuin järkevissä rajoissa, ettei kukaan sitä tunne tulevaisuudesta. Huonosti kohtuus tässä suhteessa.
Ja mitäs vielä? No tämä on musta kauhean hyvä tämä, mäkin olen pikkusen ollut itsekin tekemisissä tuon ergonomian sen satupallon kanssa. Ja musta se on niin kuin hyvä, että sellaista on sellaisille henkilöille, joilla tulee näitä ikään kuin ongelmia. Resitaalikiertuu stipendit, siis tämmöiset mahdollisuudet on tietysti ihan hirveän hyviä. Et mä taas mietin eilisen tosin jälkeen, joka oli kesän nuoret taiteilijat, että olisihan siellä saanut olla tietysti aika paljon enemmänkin väkeä. Et kyse on myös jotenkin siitä näinä päivinä, että miten se nostetaan niin kuin julkisuuteen se, mitä tää tulee, että kun on tämmöinen pyörivä, mistä jossa on niitä konsepteja hirveän määrä, niin sieltä ei oikein erotu semmoinen, vaikka se on nimeltään kesän nuoret taiteilijat ilta, että pitäisi saada just joku semmoinen ikään kuin prestiisi sille. Tämähän on muuten Antin alkuperäinen idea, pakko sanoa, kun Antti on paikalla tämä resitaalikiertostipendia, se on musta erittäin kannatettavasti, kyllä kannattaisi ilman muuta jatkaa. Toki toi orkesterisolistikonsepti juttu, muistan omalta opiskeluajalta, että mä olin ainakin kaksi kertaa kapuluokan orkesterin kanssa soittamassa muutaman konsertin tämmöisiä, niin kuin, ei niitä soitettu kokonaan, vaan siis tämmöisiä kohtia, mitkä oli kapuille ja yhteissoiton kannalta hankalia. Ja se oli musta erittäin hyvä opetusta siis itselle ja toivon mukaan myös niille kapuoppilaille. Et jotain tämmöisiä yhteistyökuvia musta kannattaisi yrittää viljellä, että vaikka se orkesteri ei ollut mitenkään täydellinen se puuttusoitti, mutta joka tapauksessa siellä joku johtaa, siellä on soittajat ja sitten sä soitat. Katsot semmoisia niin kuin knoppikohtia, että tässä on vaikea paikka saada yhteen toi sisään tulevaisuus. Siis varmasti se auttaisi tosi paljon, koska meiltähän valmistuu väkeä, jotka ei ikinä soittaa oikeasti niin mitään. Se on siis vähän sääri, kun puhutaan niin kuin solistisesta esittävästä taiteesta. Ehkä tässä nyt on sitten, musta Sommar Akademiat ilman muuta kannattaa pitää yleen hioa sitä timattia, koska nyt se on nytkähtänyt yhteen suuntaan ymmärtääkseni tänä vuonna, että se on yksi asia, jota kannattaa. Kiitos, Rekko. Joo, tässä on ollut niin viisaita kommentteja, ihan mahtavaa, että mä haluaisin niin kuin ehkä sanoa sen, että tämän lappu tuli nyt mulle tosiaankin uskossa tätä tilaisuutta varten tässä hetkessä, että mä en ollut ajatellut näin kategorisesti näitä niin kuin luetella, mutta ehkä mä lähtisin siitä, että se 5,5-vuotinen koulutusohjelman kesto on hyvin lyhyt. Että nyt me ollaan puhuttu niin paljon tästä instrumentaalisesta huippuosaamisesta ja sen lisäksi tietenkin tämä muusikon kehityskulku. Jos ajatellaan 18-vuotiaana tulee talo sisään, jolloin on jo huippu ja sitten siihen vielä sen jalostuminen. Että ehkä tässä on niin hienoja asioita jo laitettu ylös, mutta ehkä puuttuu se ajatus, että voidaanko me miettiä sitä dogmus-perspektiiviä, että josko siinä saada ikään kuin sitä jatkoaikaa muusikon kehitykselle, ihan mihin suuntaan hän sitten tuleekaan kehittymään, mutta löytää itsensä sitten niin kuin ehkä rauhallisemmin, mihin hän olisi niin kuin vahvimmillaan. Siihenhän me opettajan pyritään niin kuin ohjata siihen niin kuin heidän oman polkuunsa löytämiseen. Ja tämä on ehkä minulle sellainen niin kuin kysymys, että voisiko sitä dogmusta ikään kuin laajentaa siihen, niin kuin tuolla Saksassa on se konsert, mikä se nimitys nyt onkaan siellä, se konsert, että saamme 2 vuotta lisää opintoja, niin voisiko meillä olla semmoista, koska muuten meillä on mun mielestä erittäin hienoja niin kuin asioita, että joissain muissa maissahan on semmoinen ikään kuin koulumainen systeemi, että ollaan ensimmäisen vuoden opiskelijoita, ollaan siinä okei, sitten ollaan ryhmäytyneinä, mutta siellä ei ole esimerkiksi ei ole läsnäolopakkoa historiassa tai tällaisia asioita, mitä meillä on. Niin se on vähän semmoinen koulumainen ehkä joissain laitoksissa tämä opiskelu, niin tämä on meillä ihan räätälöityä, siis nyky-OPS-mallien mukaankin on, että ei tämä niinku yhtään huono ole, tässä on valtavasti ajateltu asioita. Et mä oon positiivisella kannalla, että tässä on hienoja ihmisiä tämän luomisen takana. En tiedä, kuka tämän on tehnyt tämä paperi, mutta tämä... Siis tämä on kaikkien ideoista koottu. Hieno, todella hienoja ideoita. Ja monethan tässä toteutuu jo nyt, että tämä on mun mielestä semmoinen, mitä on jo olemassa. Sitten mikä ehkä vielä tähän instrumenttiin liittyen, mikä tukee opiskelijoita, on tämä valtavan hieno asia, että meillä on arvoinstrumentteja, mä puhun jousisoittajista tietenkin, niin meillä on huippu Stradivarius talossa. Ja sehän on ihan mahtava apu löytää sitä soundimaailmaa ja kaikki hienoudet sen kautta.
ja se on niin yksi valttikortti, että monissa muissa maissakin on, ne on pankit, jotka omistaa näitä instrumentteja, mutta meillä on Sibelius Akatemia, joka omistaa monia arvosoittimia, että ollaan siitä tosi tyytyväisiä. Ja sitten opetukseen liittyen, mun mielestä täällä koko koulun meillä on mun mielestä hyvä henki opettajien kesken. Se tuntuu niin kuin hyvältä, että voidaan niin kuin keskustella kollegojen kanssa ja siinä ei ole semmoista kilpailua, vaan se on nimenomaan niin kuin kannustetaan toisiaan. Varsinkin kun me oltiin Kuopion kilpailussa, niin mun mielestä se oli ihana tunne. Oltiin niin kuin, halattiin toisiamme oman opiskelijan menestyksen jälkeen. Mun mielestä se on semmoista niin kuin avointa ja mä ainakin koen sen hyvänä yhteistyönä ja mun mielestä sekin on tärkeää, että on se henkinen tasattaa semmoinen hyvä harmonia kaikkien meidän ihmisten välillä, niin opiskelijoiden kuin opettajien kunnankin välillä. Ja tänne on tullut näitä ergonomiatunteja ja psykologista valmennusta, ne käy niin käsikädessä, että niitä ei voi oikeastaan erottaa, mutta hyvä, että meillä on erikseen nämä osaajat. Nykymaailmassa, kun lapset jo 2-vuotiaista on iPadilla ja ei liiku enää niin paljon roikupuussa tai verhoissa tai muuta villiä, kehon käyttöä. Se tulee ihan urheilun puoleltakin, että sielläkin on semmoisia vammoja jo 10-vuotiailla, mitä ei ehkä vielä 20 vuotta sitten ollut. Et se on meidän staattinen tapa elää valitettavasti, niin sitä meidän pitää yrittää jollain tavoin ennaltaehkäistä näitä vammoja syntymisiä. Ja se on erittäin hieno asia, että meillä on tullut tämä ihan pysyväksi toiminnaksi ymmärtääkseni täällä. Sitten näihin kakuorkesteriasioihin, se on ollut jatkuvasti munkin silloinkin, kun mä oon opiskellut täällä näin, niin on aina tätä, mitä Teppo just mainitsi, erittäin hyvä. Ja se on vaan se, että ehkä siitä ei tiedoteta tarpeeksi. Se on tässä ehkä tullut semmoiseksi, että soitetaan, mulla on muutamia oppilaita päässyt soittamaan kakuorkesteriin solistiksi. Ja ehkä se voisi tulla enemmän semmoiseksi näkyvämmäksi, tai että kaikilla olisi mahdollisuus. Se on erittäin hyvä asia. Ja tämä Resikallin kiertuestipendi, loistavaa. Ehkä viimeinen, mitä mä haluan vielä sanoa, tässä on niin monta asiaakin otettu huomioon, oli tämä OPS-suunnittelu nyt, kun se on niin kuin siinä suunnitteluvaiheessa, että me nähtäisiin siinäkin mahdollisuus, että mihin me haluamme, mitä me halutaan niillä tutkinnoilla auttaa opiskelijaa, että onko se tämä malli, mikä meillä nyt on, vai onko meillä mahdollisuuksia vähän muuttaa sitä. Ja voiko sekin olla vapaammin, vielä enemmän vapaammin valittavissa, että siinä olisi ne omat vahvuudet tämän opiskelijan mahdollista esittää.